Huomenta kaikki tämän aamutudion katsojat. Täällä Tampereella on paikannettu alieni. Ja hän se liikkui näissä lähistöillä, mutta... Ei mikä... Hei, tuo se on! Yeah. Se tulee tänne! Pakene! Pakene! Ah, se tulee! Kaukuun! Älä juo liikaa. Muuten olet koko seuraavan viikon krapulassa. Huomenna tapahtuu maailmanlaajuinen tapahtuma. Tiedätkö, mikä se on? No en mä nyt tiedä, kun mä ajun tuolla ojassa. Lyö pummeja päähän. Tapahtuu ensi viikolla. Oletteko te läskiä huonokuntoinen? Joo! No, jaksatteko te juosta pitkiä matkoja? Pari metriä. No minulla on asiallinen ratkaisu. Osta uusi Bombeed LED-valo. Tuotetta suositellaan ainoastaan alle 20 ääoisille. Tuotteen tilausohjeet näkyvät ruudun oikeassa yläkulmassa. Wow! Miten tää käynnistetään? Se on helppoa. Painakaa vain tuota nappia. No annasko minä näitä? Anteeksi hyvät katsojat, mutta juuri äsken näkemänne mainos on vaarallinen tyhmille, laiskolle ja muutenkin alle 20 ääota omistaville. Kuten huomasitte, äskeinen koehenkilö juoksi suoraan metsään eikä löytänyt enää takaisin. Ja evoluution mukaan he muuttuvat karhuiksi ja alkavat tappaa marjastajia. Myös heidän omaisensa alkavat kaipaamaan heitä, joten pyydän, älkää soittako numeroon ja tilatko LED-valoa. Kiitos. Huomenna kaikki. Kotilainen. Alieni. Lähti meidän pesäämme. Ja hän on nyt tuolla. Me emme tiedä. Löytä. Alien! Milon! Siellä se on. Ei mennä näköjä. Mutta kyllä se siellä se on. Se tulee mukavasti meidän päin.